järkyttävän kallista, vaikka kehitys onkin laskenut hintoja. Maailma taittuu tuossa lokakuun aikana. Sitten on talvi ja sitten lähdetään kylmäretkelle vuoristoon. Kanarian Purteessa on sanotaan, että lähdetään hakemaan kylmää. Siis se on ihan totta. Sitä on niin vähän, että sitä pitää hakea. Ja se on erikoista ja ihmeellistä. Se tarkoittaa siis sitä, että pakataan mukaan lämpimät varusteet. Kerrankin saa käyttää sormikkaita, kaulalinaa ja pipoa. Ja sitten vähän vedenpitävää, jos sattuu sadessa, ei haittaa mitään, että sataa, mutta tavallaan siihen. Sitten valmista syöttävää ja grillattavaa mukaan ja juotavaa ja isolla tai pienellä porukalla vuoristoon. Tää on yksi, mä olen semmoisella alueella, mikä on yksi suosituimpia alueita pyhäpäivinä. Siellä on nytkin näitä kylmäretkillä tuolla. Ja sitten tää on rakennettu jo paikkoja, missä on pöytiä, tuoleja ja grillejä, kuntien rakentamia, missä sitten pyhän aikana yleensä saadaan vettä saatavilla. Nyt saattaa olla kioski auki jo, sitten vaatimattomat saniteettitilat. Ja täällä sanotaan Mesas, sanoo ihmiset tästä alueesta, niin tää on tosiaan yksi suosituimpia, mutta näitä on ihan eri puolilla saarta. Ja tämmöiselle, jos lähtee pyhäpäiväinen, kannattaa tulla ajoissa, että saa pöydän, muuten ei saa. Cuando puede para la música, ¿es posible? Me ollaan oikeastaan ehdottu tänne sisälle jo tänne Tirahanan laaksoon. Eli tämä on syntynyt siis sillä tavalla, kun ei ole tulivuorenpurkauksen yhteydessä. Ei ole ollutkaan sellaista syvännettä, kun olisi Silvan syvänne tai Agaeten syvänne tai Faderan syvänne, jota myöten laivamasta olisi päässyt valumaan meren rantaan. Eli ne on jääneet jumien puolten kainaloon. Ja sitten kun on ollut uusia purkauksia, pitkiä pausseja välissä ja tietysti on tapahtunut paljon muutakin, mutta on aina se pohjalla ollut vanha keventynyt, kovettunut laava ja tullut uutta raskasta laavaa päälle, niin tämä monttu on se kun syventynyt, aina vaan laajentunut. Ja nykyisillä on ympärysmittaa 42 kilometriä ja suurimmillaan korkeusella yli kilometrin, 1200 metriä. Ja me ollaan täällä tämän Tirahanan Calderan laakson sisällä. Se suurin ero tulee tosiaan saaren korkeimmasta paikasta, joka me näytän sitten meidän pysäyspaikalla, kun tullaan, niin nähdään kaikki yhdessä näkökontakti siellä. Ja niistä arkisista asioista tosiaan, on 10 minuutin kuluttua on tauko paikallaan, mutta vähän alkuun niistä tosiaan, nimittäin mä oon ihan varma, että mä en ole ainoa ihminen tässä bussissa, jolla on päivittämättömiä ajatuksia maailmanmenosta, jostakin semmoista paikasta, missä ei ole pitkään aikaa käynytkään. Tästä ei koskaan ollut. On muita kuullut ja nähnyt telkkarista ja lukenut, että sen mukaan on muodostunut käsitys. Ja jos leikitään sellaista leikkiä, että sanotaan maiden nimiä, jos pitäisi sanoa äkkiä 3 asiaa, jotka tulee mieleen, tai muutama asia. Niin mä oon ihan varma, että ei ulkomaista ja Suomeen liittyen vastaa Sibelius, Sauna ja Sisu ja Paavo-Nurmi. Ne on kaikki suomalaisten liittyviä asioita ja kaikki on arvonsa edelleenkin, mutta ei ole tämän päivän suomalaisuuden niin ensimmäisiä mieleyhtymiä ulkomaalaisia, ainakaan usko, että ne on. Että eiköhän sieltä tule Nokia ja Räikköstä ja jotain tämmöistä sen mukaan, mistä ihminen on kiinnostunut. Samalla tavalla Espanja aikoinaan on kuvannut se, sanotaan, että härkätaistelu, flamenco, machomieskulttuuri osuvasti, mutta ei enää nykyään. Härkätaisteluhan on ollut lain mukaan kielletty Kanariansaarilla yli 20 vuotta. Se on kuitenkin rakastettu kansallisurheilulaji monilla muilla alueilla Manner-Espanjassa. Flamenco, Andalusiasta, sitä voi yhteyden laulaa, soittaa, tanssia Suomessa kuin Kanariansaarilla. Ja tämä machomieskulttuuri tosiaan mainitsinkin jo, että joskus on ollut niin, mutta ei ole enää täällä. Tosiaan tytöt ja pojat voi harrastaa just mitä haluaa ja naisten miehet tehdä just sitä työtä, mikä kiinnostaa ja mikä työn onnistuu saamaan. Ja miehet osaa olla mukana kotitöissä ja naiset osaa tarttua tarvittaessa vasaraan. Luonteeltaan jokainen, ja se on eri asia. Tämmöistä roolijakoa ei enää ole näköisen. Ja että se tosiaan elämä on siinä mielessä samankaltaista, mutta sitten on suuri ero sosiaalirakenteessa. Ja se on semmoinen pähkinä, mitä mulla on ollut purtavaksi aika tavalla, ja mä voin siitä jatkuu sitä pureskelua vielä tässä nimittäin, kun mä tuun alueelta, missä on ehkä Euroopan tihein sosiaaliturvaverkosto, eli Suomessa, Pohjoismaissa. Toisaalta maksetaan paljon veroa, että siitähän se tulee. Että sitten kunkin hallituksen käsitysten mukaan jaetaan tasapuolisesti nämä veroja kaikkien kesken. No, täällä maksetaan vähemmän veroja, mä kerron sitä myöhemmin. Täällä pitää mennä useammin omalle kukkaroille niissä tilanteissa.
Ei täällä ole lapsilisää, toimeentulotukea, valtion takama opintolainaa, asumistukea, mitä kaikkia nimityksiä onkaan, niin joo. Kaveri ottaa kaveria. Jotkut sanoo, että kun elämän tapa tämmöinen malli, jota kaveria ei jätetä, että tarjotaan apua toiselle ennen kuin sitä kenenkään tarvitsee tulla kerjäämään, niin se on sen takia kehittynyt sitä valtion sosiaaliturvaverkostoa. Jotkut sanoo, että kun ei mitään muutakaan, niin pakkoa sen auttaa. No, ne on vaan kaksi eri tapaa puhua samasta asiasta. Näköalalla osa. Se on San Bartolomeo. Näköalapaikka. Ja see on saare kõige kõrgem punkt, kus on TV-mastid umbes 2 kilomeetri kõrguses. Tässä kertoo, että näiden mäntyjen hyödynnästä. Oli se yksi Nyt lukee rek. Okei, nyt sä oot keskellä. Okei. No niin. Tää on siitä melkein korkein paikka. Joko katkaista? Joo. Suomessakaan taivaalta putoaa ne sanotaan kaikki nämä esimerkiksi koulukirjat ja systeemit, että se on verorahoista otettu ja Suomessa on perinteisesti satsattu vuosikymmeniä aika tavalla lapsia ja lapsiperheisiin, mikä on ymmärrettävää, kun ajatellaan, että on suuri maan väestöä entisestään vähemmän. Mutta täällä se ei nyt lapsiin satsata, jos ei muuhunkaan, niin ei tarkoita, että ei niistä välitetä. Kyllähän on yhteiskunnan ykkösiä, että eka tulee lasten etu ja omien ja vieraiden ja sitten vasta kaikki muu. Mutta jos me ajatellaan tosiaan niin peruskoulussa, täällä saadaan, kun koulu alkaa joka syksy, niin täältä on lista kotiin vietyäksi, mitä tuolla ja mihin päivään mennessä. Siellä on kirjat ja vihkot ja lyijykynät ja terottimet ja kaikki mahdollinen. Poikapareita myöten. Huoltajavelvollinen hommailla. Ja täällä Seimessä siihen, mitä maksetaan, kunnallisessa maksetaan ja yksityisessä maksetaan molemmissa. Yksityisessä 10 kertaa enemmän kunnallisessa. Mutta että tosiaan, niin siihen mitä maksetaan, sillä saadaan ruoka ja hoito. Mutta sitten sieltä on myös listaa, mitä tuodaan lapsen nimellä varustettuun laatikkoon. Siellä on kaikki kuin pyyhkeet ja kammat ja harjat ja pesuaineet, tuttipullot, kaikki mahdollinen vaipat. Paitsi ruoka ja hoito. Ja lastentarhassa sama systeemi plus, että pitää viedä ne askartelutarvikkeet ja materiaalit ja välineet, kaikki mitä tarvitaan. Ja niin nämä perusoppikirjat, työkirjat. Mutta se ei ole tänä vuonna viime vuonna. Eli tää on niin kirjava ja tällä saarella saatte sitten, Kanarian saarella saa sitten koko Espanjassa. Eli tämmöinen, niin kuin mainitsin aluksi, yhden asian perusteella yleistäminen Espanjassa voi antaa hyvinkin väärän tuloksen, että oli sitten koulutus tai palkat tai verot, mikä hyvänsä. Niin no sitten nuoren ikähän usein yhdistetään myöskin asevelvollisuus tai vaihtoehtona siviilipalvelu ja Espanjassa ei ole olemassa nämä asevelvollisuutta. Tämä systeemi muuttui vuonna 2002, jolloin siirryttiin palkka-armeijaan ja sinne sitten pyritään. Ei riitä, että haluaa palkkasotilaaksi, vaan pääsykokeet. Jos ne läpäisee, niin sitten 3 kuukaudeksi kaikki harjoittelemaan samoja asioita. Sitten valitaan, erikoistutaan 8 kuukautta ja vaihtoehtoja on tosi paljon, niitä on 49 tällä hetkellä. Ja sitten on ammattivalmiita palkkasotilaita. Espanjassa palkkasotilaskiintiöstä on varattu 1/3 naisille. Kaikkialla. Ajatelkaa, miten nopeasti tämä on muuttunut 30 vuoden aikana, kun silloin täällä Francon aikana tosiaan piti olla kirjallinen lupa mennä töihinkin. Nyt on sitten naiskiintiö 1/3 palkkasotilaista. Ja Kanarian saarella on maan, meri- ja ilmavoimien tukikohdat ja palkkasotilaita noin 30 000.